Sakari Neuvonen, Kallasteesta tulee meidän paikka. Mä oon Aliina. Mä toivon, että Kallaksesta tulee paikka, jonne voi mennä kaikenlaiset ihmiset tekemään ihan mitä taidetta ne haluavat. Mina olen Piret Voolaid, Eesti Kirjandusmuuseumi direktor ja ma arvan, et on väga oluline, et see Kallaste villa ja Kaplinski villa saaks selliseks paigaks, kus on võimalik ka praegu Kirjandusmuuseumi arhiivi tees olevat pärandit väärindada ja näidata kõigile. Minä olen Lemmit. Minu isa Jaan oli kirjasõna vabariigi kodanik ja ma soovin, et Kallastest saaks kirjasõna vabariigi saatkond Eestis ja Tartus. Olen Riitta ja tästä keskuksesta tulee avoin ja mielenkiintoinen kulttuurin ja tapahtumien keskus Tarttoon. Olen Virpi. Keskuksesta tulee visuaalisesti kiinnostava virolaisen ja suomalaisen sellaisen kansallisen visuaalisen kulttuurin ja käsityön muistomerkki. Mä olen Hannele. Mä näen unta, että Kallaste on runon ja perinteen koti, jossa aikakaudet kohtaavat niin, että suorastaan eletään eri aikavyöhykkeillä. Ja mä olen Pekka ja toivon, että Kallas Kaplinski-talosta ensinnäkin se toteutuu lähitulevaisuudessa ja siitä tulee kaikkien näiden kolmen keskeisen henkilön, Aino ja Oskar Kallaksen ja Jan Kaplinskin perintöä kunnioittava toimiva keskus. Minä olen Kirsi ja toivon, että keskuksesta tulee suomalais-virolaisen kulttuurin, kirjallisuuden ja diplomatian keskus. Minun nimi on Juha ja minä toivoisin, että Kallaksen talossa voisi kohdata eri taustoista tulevat ihmiset ja luoda jotain uutta yhdessä. Minu nimi on Ingrid Velbaum ja mina tahaks lihtsalt, et sellest keskusest saaks asja. Minä olen Peep Pehasalu. Kallase ja Kaplinski nimet on nii võimsad, et mis tahes sisu see keskus hakkab kandma, siis üks maailma keskpunkte saab olema seal. Ja minu nimi on Toomas ja ma näen, et sellest tuleb selline oaas Tartus, kus on ühendatud kirjandus, vaimsus ja loodus.